I'm going! Welcome to the gun show! Mikä tää muka on? Seka pointti. Ei! Ei, kato tätä! Kato mun wasted uuri! Mä heitän sen vaan tohon! Niinku... Kaikki korpset hän lentelee siihen. Niin kato, isä, että sä sijoisit tän koko paikan. What a play, man! Se oli kyllä helvetin kaunista. Mä en varmaan kerkeä pelaa seuraavaa. Mikä on sauna. Ah, okei.